Se on muuten nyt. Itsenäisyyspäivä. Paskaa sanon minä. Oli mun hyvä pizzeria kiinni. Ei voinut... Jumalauta, toivottavasti kukaan sotavetoira on, niin ei katso tätä videota. Entä sitten, jos sulta lähti raajat ja puolet sun kaveriporukasta kuoli? Mua vituttaa, kun en saa pizzaa. Ei, kyllä mä sain silti pizzaa, mutta piti tilaa jostain toisesta paikasta. Sä et saanut sitä pizzaa, mitä sä olisit just sillä hetkellä halunnut, sitä kaikkein lempparia. Niin. Täytyi tyytyä siihen toiseksi parhaaseen. Olisiko se taas... AP Spellvamp Velkos. Musta tuntuu, että se olisi midi vähän parempi. Usko pois. Tää on Word. Luota muuhun. Viimeiskin se taas toimis se Spellvamp Velkos, se tulis niin hyvin. Ja nyt tulee anime mode. Power of friendship! Please. Onks se muuten, Akse, kattonut YouTubesta näitä mun tätä joulukalenteria? Olen. Mitäs pidät niistä vitseistä? Vähän outoja kyllä. Niinkö? On. Mikä on, maistuu salaatilta ja on jouluruokaa? Kinkku. Niin. Näin se on yksinkertaisuudessaan. Hihihi. Ja että hyökkäykseen vai? Tiedätkö, mä oon vähän eri mieltä asiasta nyt. Onks sä nyt ihan varma tästä, hei? Mitä siellä oli? Focus support. Hyvää työtä, Väinö. Focus the support. Yes. Ja edelleenkin se jahtaa sitä supporttia. Mitä vittua? Mitä se tekee? Sillä on niinku oikein huolellinen tunnelvision. Nyt jos se vielä kuolee, niin on aika kiva juttu. Eiku, tuo tuossa. Hyvää työtä, Väinö. Mainiota työtä, sanoisin jopa. Oh yeah! Home guard. Den. Nopea mato. Hyvin nopea mato. Den. Ja nyt toi animaatio vaihtoi tommoseksi. Otin damagea. Mutta en ottanutkaan, koska minulla oli shieldi. Plot twist. En suosittele surmatuksi tulemista. Se ei ole kovin rakentavaa toimintaa. Ei oikein. Hups. Word flash! There has never been a flash more word than that. Owned. GG, well played.
Ifuk Umum.